Morjes kaikki, tässä Ville. Tiesitkö, että Suomessakin toimii monia sellaisia salaseuroja, joiden toiminta ei ole kaikille avointa? Monella meidän maassa toimivalla veljeskunnalla, uskonnollisella järjestöllä ja henkisellä seuralla on pitkä historiallinen perinne, ja ne saattaa olla osa laajempia kansainvälisiä järjestöjä. Jotkut salaseurat Suomessa harjoittaa edelleen säännöllisesti rituaaleja ja seremonioita, joiden sisältöä ei avata suurelle yleisölle, ja joissa on esillä monella mielikuvituksellista symboliikkaa. Halki historian tällaiset salaseurat on ollut myös omiaan keräämään puoleensa syytöksiä julmuuksista, ja niiden ympärille on rakentunut erilaisia salaliittoteorioita. Tällä videolla me tutustutaan sellaiseen 10 Suomessa toimivaan tai toimineeseen salaseuraan, joista mä löysin julkista tietoa. Tää on samalla hyvin mielenkiintoinen matka suomalaiseen ja eurooppalaiseen henkiseen historiaan. Haluaisitko sä muuten kuulua johonkin salaseuraan? Kerro tuolla videon kommenttikentässä, ja samalla kun oot siellä kommenttia kirjoittamassa, niin muista tsekata, että sä oot varmasti tilannut tämän mun YouTube-kanavan. Tää mun YouTube-kanava ei oo mikään salaseura, vaan tarkoitus on levittää tietoa ja oppimista mahdollisimman laajalle ja herätellä yhteistä, kriittistäkin keskustelua eri aiheista. Mutta eiköhän me katsota läpi kiehtova lista, jossa tulee 10 Suomessa toimivaa salaseuraa. Odd Fellow on virallisesti vuonna 1810 Englannin Manchesterissa perustettu veljeskunta. Veljeskunnalla on kuitenkin vielä pidempi historia, joka liittyy aikansa yhteiskunnalliseen rakenteeseen. 1700-luvun Englannissa ei ollut nimittäin vielä kunnollista terveydenhuoltoa tai sosiaaliturvaa, joten tämä järjestö perustettiin takaamaan jäsenilleen ja heidän perheilleen toimeentulo sairauden tai vanhuuden sattuessa. Järjestön synty linkittyy läheisesti Englannissa kilta- ja ammattikuntalaitoksen syntyyn. Nykyään tämmöistä tarvetta ei enää ole, vaan Odd Fellowista on kehittynyt esoteerinen salaseura, jonka toiminnassa harjoitetaan muun muassa vanhoja rituaaleja. Tämä toiminta muistuttaa aika paljon vapaamuurareita, vaikka kyse ei olekaan samasta organisaatiosta. Suomessa tähän Odd Fellow-järjestöön kuuluu ilmeisesti noin 9000 jäsentä, sekä miehiä että naisia. Naisjäsenistä käytetään nimitystä Rebekka. Moninaisen symboliikan joukossa Oddfellowilla on esimerkiksi sen logo, jossa 3 lenkkiä on linkittynyt toisiinsa. Nämä lenkit symboloi ystävyyttä, rakkautta ja totuutta. Järjestö itse ilmoittaakin tärkeimmäksi tavoitteekseen inhimillisyyden ja lähimmäisen rakkauden palveluksen. Jäsenet tavoittelee henkistä kasvua, jossa näistä asioista tulee elämäntapa. Tämä järjestö tekee siis käytännössä myös ihan hyväntekeväisyyttä, mutta järjestää myös säännöllisesti jäsenille tarkoitettuja loosi kokouksia, joissa muun muassa aterioidaan, keskustellaan ja tehdään järjestön ihanteista ymmärrystä lisääviä rituaaleja. Omien verkkosivujensa mukaan heillä on toimintaa yli 30 Suomen paikkakunnalla. Mä otin tälle listalle mukaan 2 semmoista salaseuraa, jotka on toiminut Suomessa Suomen historian aikana, mutta ei ainakaan tiettävästi enää tänä päivänä ole toiminnassa. Yksi niistä on noin 250 vuotta sitten Suomessa toiminut Aurora-seura, joka oli luonteeltaan isänmaallinen, kirjallinen ja musiikillinen seura. Se sai alkunsa Helsingin yliopiston edeltäjän eli Turun Akatemian oppineiden parissa. Perustajat oli professori ja kirjastonhoitaja Henrik Gabriel Borthan ja hovioikeuden neuvos Johan Lilius. Aurora-seura sai innoituksensa Tukholmassa toimineesta Utile Dulki-seurasta. Tämä vuonna 1770 toimintansa aloittanut Aurora-seura keskittyi aika voimakkaasti Borthanin persoonan ja hänen mielenkiinnon kohteidensa ympärille. Miesten tapaamisessa keskusteltiin syvällisiä ja illallistettiin. Sen jäseneksi liityttiin erityisten rituaalien avulla ja jäsenet kantoi erilaisia tunnusmerkkejä. Puheenjohtajalla oli taivaansininen kultapitsinen hattu, perustason jäsenillä hopeatähti rintapielessä, ylemmällä tasolla kaulassa ja kaikkein ylimmillä tasoilla oli silkkinauha olalla. Tästä seuran toiminnasta on olemassa myös maalaus. Nimittäin suomalainen taidemaalari Järnefelt maalasi vuonna 1916 tämän seinämaalauksen Helsingin yliopiston päärakennuksen juhlasaliin. Se esittää yhtä tämän seuran tapaamisista, mutta valitettavasti tämä maalaus tuhoutui
suurpommituksissa, eikä sitä olla entisöity. Tämä seura lopetti toimintansa jo 1779, kun Porthan muutti ulkomaille. Kristuksen ja Salomon temppelin köyhät ritarit, eli tuttavallisemmin temppeliherrain ritarikunta, oli keskiajalla ristiretkien aikaan perustettu veljeskunta. Historiallisesti se oli se ensimmäinen hengellinen ritarikunta, jonka esimerkin pohjalta on sitten perustettu muitakin vastaavanlaisia. Alun perin tämä järjestö toimi Euroopassa ja Lähi-idässä 1100-1300-luvuilla, ja sen poliittinen tavoite oli estää islamin leviäminen Euroopan mantereelle ja vallottaa Jerusalem. Temppeliritarit oli munkkiveljeskunta, jotka vanno köyhyysvalan. Munkkien tavoin he omistautui rukoukselle ja siveelliselle elämälle, mikä tuki sitten heidän tärkeintä tehtäväänsä, eli uskon puolesta sotimista. Roomalaiskatolinen kirkko lakkautti nämä temppeliherrat virallisesti 1300-luvun alkupuolella. No nykyäänkin toimii temppeliherrojen nimeä kantava järjestö, ja heidän historiansa ulottuu 1700-luvulle, eikä heillä ole oikeasti suoraa historiallista yhteyttä sinne alkuperäisiin temppeliherroihin. Itse he kuitenkin ulottavat oman historiansa sinne ristiretkiajalle saakka. Suomessa toimii Temppeliherrain ritarikunta ry, joka on kansainvälisen Temppeliherrain ritarikunnan jäsen. Tämä Suomen suurprionikunta perustettiin vuonna 1986 ja sillä on noin 400 jäsentä. Se kertoo itse olevansa nykyään sotilaallinen ja kristillinen perinnejärjestö, joka edistää rauhaa Lähi-idässä rauhanomaisin keinoin. Silloin tällöin he järjestävät menoja, joissa pukeudutaan valkoiseen kirkkoviittaan ja noudatetaan vanhoja seremoniallisia kaavoja. Uusia jäseniä lyödään tällaisilla menoilla sisään järjestöön noin 10-20 ihmistä vuodessa. Jäseneksi hyväksytään kuitenkin ainoastaan miehiä. Kun kävelee Helsingin Punavuoressa Merimiehen katua, voi huomata oven, jonka päällä lukee ruusuristi ja jonka ovessa on kolmiosymbolit. Täällä on vuodesta 1982 saakka sijainnut ruusuristijärjestön päätemppeli. Sen lisäksi seuralla on temppeleitä ainakin Jyväskylässä ja Siilinjärvellä. Ruusuristi on nimekkään suomalaisen okkultistin ja teosofin Pekka Ervastin vuonna 1920 perustama henkinen järjestö, joka ammentaa historiallisesta ruusuristiläisyydestä. Ruusuristiläisyys oli Euroopassa ennen valistuksen aikaa toiminut mystinen liike, jonka uskottiin syntyneen köyhän ritarin Christian Rosenkreutzin perustamana veljeskuntana. Rosenkreutz on kuitenkin legendaarinen hahmo, jonka historiallisuudesta ei ole tietoa. Suomen ruusuristi kertoo olevansa totuuden etsijöiden järjestö. Se tunnustaa kaikkien ihmisten veljeyden ja pyrkii löytämään kaikkien uskontojen, mytologioiden ja tieteellisten järjestelmien taustalla olevaa ylintä totuutta. Tämä ajattelu juontaa siis juurensa suoraan vuonna 1875 käynnistetystä teosofisesta perinteestä, jonka taustalla on venäläinen spiritualisti H.P. Blavatsky. Viimeisimpien tietojen mukaan Suomen ruusuristillä on noin 250 jäsentä. Sen toiminta on rakentunut vapaamuurareita muistuttavalla tavalla. Tilaisuuksissa tutkiskellaan maailman henkisiä perinteitä ja harjoitetaan käytännössä erilaisia henkisyyden muotoja. Tämän listan toinen historiallinen salaseura on Suomen linnassa vuosina 1781-86 toiminut niin sanottu Valhalla-seura. Valhalla-seura oli eliitin salainen järjestö, eli sen jäsenet kuului ylimpään upseeristoon ja aatelistoon. Seuralla oli hyvin poliittinen luonne, eli sen tarkoitus oli tukea monarkiaa ja kunnioittaa Ruotsin mahtavia kuninkaita. Se oli Tukholmassa toimivan seuran alaosasto. Monien muiden ton ajan eurooppalaisten salaseurojen tavoin myös Valhalla-seura edisti ja tuki valistuksen periaatteita, eli järjen ja inhimillisen kulttuurin valoa. Heillä oli jäsenille omat ritarimerkit ja seremoniat, joilla noustiin ylemmille ritariasteille. Tämä seura jäi kuitenkin varsin lyhytikäiseksi, koska sen perustaja upseeri Johan Anders Jägernhorn päätti lakkauttaa sen
sen jälkeen, kun kuningas Gustav III:n suosio alkoi hiipua ja hän itsekin liittyi oppositioon. Jägerhuun ja tämän seuran jäsenet oli sitten kantavia voimia niin sanotussa Anjalan liitossa. Anjalan liitto oli siis Ruotsin armeijan upseerien kapina kuningasta vastaan. Tämän kapinan tavoitteena oli Suomen itsenäistyminen Venäjän tuella, mutta kapina kuitenkin tukahdutettiin ja Suomen itsenäistymishaaveet kaatuivat siihen. Aika mielenkiintoista kyllä ajatella, että mitä jos Suomi olisikin itsenäistynyt jo 1780-luvulla. Toinen ristiretkiaikoihin historiansa ulottava ritarikunta on niin sanottu Johanniittojen ritarikunta. Se sai alkunsa sairaalatoiminnasta sen jälkeen, kun ristiretkeläiset valtasi Jerusalemin. Heidän sairaalassaan hoidettiin alun perin pitkällä matkalla pyhään maahan loukkaantuneita tai sairastuneita pyhiinvaeltajia. Seuran koko nimi oli Pyhän Johanneksen hospitaalin sääntökunta Jerusalemissa. Jo silloin tämän ritarikunnan tunnukseksi valikoitui valkoinen 8-sakarainen risti, symboli, joka on edelleen käytössä. Nykyään johanniitat on saksalaisperäinen evankelis-luterilaisen kirkon ritarikunta. Suomessa johanniittojen järjestö on perustettu jo vuonna 1951, vaikkakin ensimmäinen suomalainen johanniittain ritari nimitettiin kyllä jo vuonna 1870. Johanniittojen tärkein tehtävä on edelleen työ inhimillisyyden hyväksi, eli sairaanhoito ja hyvän tekeväisyystyö. Joissakin maissa he harjoittaa esimerkiksi ambulanssitoimintaa, kouluttaa ensiapua ja pyörittää hoitokoteja. Myös meillä Suomen johanniittain apu järjestää joka vuosi säännöllisesti ensiapukoulutuksia. Ympäri maailmaa yliopistoissa ja opiskelijoiden parissa on erilaisia salaseuroja, joilla saattaa olla aika pitkiäkin historiallisia perinteitä. Suomessa teekkareilla eli teknillisten yliopistojen opiskelijoilla on pitkä salakerhojen perinne. Teekkarien salakerhoperinne on ajautunut Suomeen itse asiassa jo yli 100 vuotta sitten Viron kautta Baltiasta, jossa opiskelijajärjestöillä on ollut monisatavuotinen historia. Malli näille Suomen teekkarien salakerhoille saatiin saksalaisten yliopistojen, ylioppilaskuntien, katolisten ylioppilaiden veljeskunnista. Tässä mallissa oleellista on, että potentiaaliset jäsenet valitaan tarkasti harkiten ja otetaan koeajalle. Ensimmäisen vuoden opiskelijoita eli fukseja ei voi vielä valita täysjäseneksi, eivätkä he pääse kerhotiloihin. Näitä erilaisia tehkkareiden salakerhoja tunnetaan kyllä nimeltä useita, mutta niiden toiminnasta ei ihan mielellään kauheasti kerrota ulospäin. Espoon Otaniemessä toimii esimerkiksi vuonna 1962 perustettu Luolamiehet ja 50-luvun alussa perustettu Sitsimiesliitto. Viime vuosina näitä tehkkarien salakerhoja on nostettu yhä enemmän tikun nokkaan ja niiltä on vaadittu enemmän avoimuutta. Esimerkiksi luolamiehistä on kohuttu, koska he ovat hyväksyneet jäsenekseen vaan miesopiskelijoita. Muutosta on ajanut esimerkiksi Tampereen ylioppilaskunta, joka on käynnistänyt yhdenvertaisuusprojektin, jossa muotoillaan periaatteet, jotka kerhon pitää hyväksyä, jos se haluaa toimia ylioppilaskunnan alaisuudessa. Jerusalemin pyhän haudan ritarikunta on 1300-luvulla perustettu paavin suojeluksessa oleva maallikkosääntökunta, joka heräteltiin uudelleen eloon 1800-luvun loppupuoliskolla. Se on siis roomalaiskatolinen järjestö, joka toimii noin 40 eri maassa ja jonka tehtävä on tukea katolisen kirkon läsnäoloa pyhällä maalla ja lähiseuduilla. Historiallisesti tähän ritarikuntaan on voinut liittyä ainoastaan Jeesuksen haudalla Jerusalemissa ja jäsenet on voinut olla ainoastaan paavin ja hallitsijoiden tunnustamia ritareita. Myös meillä Suomessa katolisessa kirkossa toimii Pyhän haudan ritarikunnan Suomen käskynhaltijakunta, jonka korkeimmalla tasolla on suurpriorina toimiva Suomen katolilaisen kirkon emerituspiispa Teemu Sippo. Aina silloin tällöin Suomessa lyödään tähän järjestöön uusia ritareita messun yhteydessä. Maailmalla tämän sääntökunnan ritareita on arviolta noin 30 000.
Siellä täällä Suomen ja Ruotsin rannikolla saattaa törmätä risteihin, jotka on pystytetty meren äärelle. Näiden ristien takana on kristillinen Koldinu-järjestö, jonka jäseneksi voi päästä ainoastaan kutsusta. Koldinu on merenkävijöiden salaseura, jonka on tuonut Pohjoismaihin kapteeni Carl Björnberg. Hänet tähän järjestöön kutsui mukaan eräs englantilainen merimies, joka antoi hänelle tehtäväkseen perustaa Ruotsiin järjestön sivukonttoria osastoja. Silloin Suomi oli vielä osa Ruotsia, joten meillekin syntyi tämän salaseuran oma osasto. Tämä 1400-luvun alun Portugalissa perustettu Koldinu jatkaa löytöretkeilijöiden perinteitä. Heillä oli tapana jättää rannikolle ristejä merkeiksi ja avuksi merenkulkijoille. Nämä ristit saattoi olla signaali siitä, että joku alue on jo tutkittu tai sitten niitä voitiin käyttää apuna kartoittamisessa. Nykyäänkin tämä järjestö valitsee historiallisesti merkittäviä paikkoja, joille näitä ristejä pystytetään. Esimerkiksi Suomenlinnasta löytyy pari Koldinu-ristiä, ja ajatuksena on, että ne edelleen tuottaa onnea merenkulkijoille. Suomessa tähän salaseuraan kuuluu tänä päivänä parisataa jäsentä, Ruotsissa muutama tuhat. Suomessa nämä jäsenet on enimmäkseen Suomenlinnassa asuvia ruotsalaisia laivaston upseereita. Eihän tällaisen listan kärkeen voi laittaa mitään muuta kuin se kaikista tunnetuin salaseura, vapaamuurarit. Vapaamuurarit on virallisesti vuonna 1717 perustettu järjestö, silloin perustettiin Lontooseen Englannin suurloosi. Vuonna 1723 skotlantilainen pappi James Anderson loi vapaamuurarien perussäännön, joka on edelleen eri maissa vapaamuurarien suurloosien toimintaa ohjaava dokumentti. Vapaamuurarit itse kuvailee, että vapaamuurarius on moraalijärjestelmä ja elämäntaidon oppi. Sen toiminnan ytimessä on temppeleissä tapahtuvat loosi-istunnot, joissa toteutetaan hyveitä opettavia rituaaleja ja joissa erilainen historiallinen ja henkinen symboliikka on vahvasti läsnä. Suomessa vapaamuurarien toimintaa on ollut jo yli 250 vuotta, mutta tämä nykyään toiminnassa oleva loosi perustettiin reilu 100 vuotta sitten, eli 18. elokuuta vuonna 1922 Helsingissä. Yksi ensimmäisistä vapaamuurariksi Suomessa vihityistä henkilöistä oli kansallissäveltäjämme Jean Sibelius, joka myöskin sävelsi musiikkia vapaamuurarien rituaaleihin. Vapaamuurarien jäseneksi voi päästä ainoastaan miehet. Miehen pitää haluta liittyä tähän järjestöön omasta tahdostaan ja uskoa korkeimpaan olentoon. Sen lisäksi järjestön sisällä täytyy olla joku esittäjä ja kaksi suosittelijaa, miehellä pitää olla hyvä maine, moraali ja hänen pitää olla täysissä mielen ja ruumiin voimissa. Kaikista salaseuroista vapaamuurarit on varmaan kaikista eniten erilaisten salaliittoteorioiden ja syytösten kohteena. Itse he ovat yrittäneet viestinnässään kovasti päästä eroon tämmöisestä salaisesta herrakerhon maineesta. He on muun muassa kutsunut toimittajia käymään heidän tiloissaan ja kertonut mahdollisimman avoimesti heidän toiminnastaan ja sen tarkoituksista. Vapaamuurareita kohtaan esitettyjen syytösten historia on kuitenkin pitkä ja siitä on vaikea päästä eroon. Suomessa esimerkiksi 1930-luvulla äärioikeisto vastusti vapaamuurareita isosti. Meillä esimerkiksi julkaistiin kansallissosialistista siniristilehteä, jonka nimi oli alun perin Tapparamies. Siinä esitettiin paitsi juutalaisvastasta natsi-Saksan propagandaa myös erilaisia vapaamuurareihin kohdistuvia syytöksiä. Yksi yksittäinen aika hurja tapaus oli niin sanottu Tattarisuon tapaus, jossa 30-luvulla 14-vuotias koululainen löysi Malmilta Tattarisuon lähteestä irti leikatun naisen käden. Mediassa heräsi tästä tosi kova kohu ja monia salaseuroja alettiin syyttää ihmisuhrirituaalien toteuttamisesta. Osansa näistä epäilystä sai muun muassa Ruusuristin Pekka Ervasti ja vapaamuurarit. Uskottiin, että vapaamuurarit olisi käyttänyt erilaisia ruumiin osia omissa rituaaleissaan. Lopulta kuitenkin paljastui, että näiden ruumiin osien taustalla oli ollut joku satunnainen pieni mustaa magiaa harjoittanut ryhmä, joka ei kuulunut mihinkään järjestäytyneeseen seuraan. Tämä tapaus on itse asiassa kaiken kaikkiaan niin mielenkiintoinen, että mä voisin tehdä siitä tulevaisuudessa
tulevaisuudesta ihan oman videonsa. Alright, tässä tuli 10 Suomessa toimivaa salaseuraa ja vähän niistä julkisesti saatavissa olevaa tietoa ja niiden historiaa. Nyt olisi kiva kuulla tuolla videon kommenttikentässä, minkälaisia ajatuksia ja fiiliksiä tää sussa herätti, ja muista painaa peukkua ylös, jos tykkäsit videosta. Mutta jos et sä ole sitä vielä tehnyt, niin olisi mahtavaa, jos tukisit mun YouTube-toimintaa painamalla sitä tilaa-nappia, ja mehän nähdään seuraavan videon parissa. Se on morjes.